Tänään asennetaan Vallox Blue Sky -järjestelmää. Tässä meillä on 50 metriä putkea ja ruvetaan laittaa tätä kattoa. Näitä tosissaan saa jatkettua, siihen löytyy semmoset välikepalaset. Ja se mikä tässä on parasta, niin ei muuta kuin rulla auki ja juostaa se sitten tonne paikalleen. Niin ei tarvitse mitään yhdyksiä tai tehdä liitoksia sit niin paljon tonne matkalle. Pieneen silloin nämä. Joo, kiitos. Ootas hetki, se voisi jotain kommentoida tästä. Anna mennä. Meillä saapui justiinsa Valloxin Blue Sky ilmanvaihtojärjestelmä tähän pihalle. Ja sitten ilmanvaihtokone varsinaisesti, se asennetaan vasta ihan viimeisten joukossa. Nyt tosissaan kun tänne rakenteiden sisään tulee ilmanvaihtoputkia, niin tässä on tää Valloxin Blue Sky, joka tunnistaa tästä sinisestä väristä, niin se saapuu nyt tontille. Ja täytyy sanoa, että mä oon lievästi sanottuna vähän yllättynyt, että mä tiesin se, että nämä putket on pienempiä, mutta se, että kuinka pieneen tilaa tää mahtuu kaikki, että vähän on semmonen pikkunen pelko, että onko tässä varmasti kaikki mitä tässä tarvitaan tuossa asennusvaiheessa, mutta se on viisaammat sitten kaverit se suunnitellut ja laskenut noiden putkien määrät. Mut joo, tän asennus aloitetaan kohtapuolella ja vedetään tuonne kattoon vähän rimuja valmiiksi, että saadaan johonkin nää kiinni. Ennen kuin me päästään tietenkin asentamaan tänne niitä Blue Sky -putkia järjestelmää, niin meidän pitää asentaa tänne kattoon sitten koolauksia. Koska me halutaan ne Blue Sky -putket menevän tämän höyrysulun sisäpuolen lämpimässä, niin silloin meidän ei tarvitse millään tavalla eristää sitten tätä niin kun putkia täältä. Et ainoastaan mitä meillä tarvitsee eristää on sitten tuo jäteilma ja raitisilma, jotka asennettiin silloin jo ennen kuin vedettiin näitä piirilevyjä tuohon kattoon höyrysuluksi. Ja nyt kun meillä on katto teipattu siinä hyvin, niin me lähdetään sitten näille alueille, missä tulee kulkemaan sitten ne Valloxin putket. Niin me laitetaan aluksi tänne pohjalle kakkoskakkonen. Molemmin puolin käytännössä. Sen jälkeen tähän päästään vetää suoraan pannalla kiinni ne Valloxin Blue Sky -putket tähän väleihin. Ja sitten taas olohuoneen kohdalta, siellä meillä ei tule olohuonekäytävä eteinen, niin sille alueelle ei tule ollenkaan Vallox Blue Sky -järjestelmää tulemaan kattoon, vaan me kierretään täältä keittiön, makuuhuoneiden sekä tuosta kaapistojen kautta sitten tonne vessaan ja toiseen sitten tuohon makkariin. Eli ideana on se, että me saadaan kattokorkeus niin ylös kuin mahdollista, mutta kuitenkin silleen, että me saadaan kaikki sähköt ja putket vietyä sinne hyvin paikalleen. Ja pidemmittä puheitta me ruvetaan näitä laittelemaan tuonne paikalleen. Tosissaan, kannakkeet nyt on siellä katossa muutamia valmiina, osa työaikaisia ja osa sitten pysyviä. Me pyritään saada tämä mahdollisimman korkealle tuonne kattoon, jonka takia sitten meidän ei tarvitse hirveästi laskea alaspäin, niin tässä tulee nyt vähän eri korkuuksi sille sitten alakatto ja vähän joudutaan erilaisia kiinnikkeitä siihen käyttää. Ja se mikä tässä on parasta, että nyt kun tää on muovia ja vedetään tänne höyrysulun sisäpuolelle kaikki putket, niin meidän ei tarvitse erikseen käyttää sitten mitään eristystä näiden putkien päällä. Ja lähtökohtaisesti aina kun laitetaan mitä tahansa IV-putkea tai ilmanvaihtoputkea ylipäätänsä höyrysulun kylmälle puolelle, niin silloin lähtökohtaisesti ne aina eristetään. Ja kuten täälläkin sitten meillä tulee raitisilma tuolta ulkoa, se tulee tuon höyrysulun yläpuolella, se on 160 IV-putki, joka tulee sitten tuolta suoraan IV-koneen yläpuolelle
sinne ja sitten siitä toinen putki lähtee, niin siinä on jäteilma. Niin samalla tavalla nekin on eristetty koko matkalta ja ne on ihan peltiputkeja. Mites Mikko, pitääkö kaikissa huoneissa olla poisto- ja tuloventtiili vai riittääkö joihinkin huoneisiin pelkkä poistoventtiili tai pelkkä tuloventtiili vai miten ne pitää mennä? Joo, ilmanvaihto nyrkkisääntönä en ole siis ala ammattilainen, että siitä tekee erikseen aina IV-suunnittelija tekee sen, että missä on poistot ja missä on sitten tulot. Mutta lähtökohtana makkareissa siellä on raitisilma, olohuoneessa raitis ja kaikki kosteet tilat, vessat ja tommoset, niissä on poisto ja vaatehuoneet siellä on poisto. Eli raitista ilmaa niihin tiloihin, missä oleskellaan paljon ja sitten taas ne, missä on sitten hajuja ja missä tulee hajuja, vesihöyryä, niin sinne sitten keskitytään poistoilla. Niin sillä saadaan myöskin se kämpän sisäinen ilmankierto toimivaksi. Nyt kun me ollaan saatu tänne nämä koolaukset kattoa paikalle, niin päästään asentaa ensimmäiseksi nämä Valloksin venttiilin jakolaatikko. Mutta tosissaan tää tulee nyt tonne kattoon kiinni. Eli nää laitetaan. Täällä on hyvä, kun meillä on kakkoskakkonen, että tässä on tämmönen pikku lippa. Ja me saadaan painettua tää sinne sopivasti väliin, niin se pysyy siellä heti hepissä. Että tästä mä nyt näytän esimerkiksi noin ikään. Niin se saadaan saman tien pysymään siellä paikallaan. Sitten tää vedetään pannoilla kiinni ja sitten tänne tulee sitten ne Valloksi Blue Sky järjestelmän putket sitten tänne sisälle. Mutta totta kai ennen kuin me päästään niitä putkia asentamaan, niin meillä pitää olla nää paikallaan. Ja sitten sanotaan jo heti tähän alkuun, että pitäkää aina tulpat niissä päädyissä paikallaan, että sinne ei sitten menisi mitään pölyä. Se ei ole hirveän kiva sit siinä vaiheessa, kun otetaan rakennusta myöhemmin käyttöön ja teillä on sitten vähän työmiehet aiheuttanut sitä raksapölyä täällä sisällä ja teillä on sitten pöllähtää kaikki sinne huoneilmaan. Ja sitten pitää nuohota, niin se ei ole mitään halpaa touhua. Missä se meillä oli laskettu paikka sille? Tää se. Siis saa tässä sitten vai? Joo, aika vaan. Nyt tosissaan nää kiinnitetään tälleen niinku viistoon tänne, jotta me saadaan tää pysymään paikallaan ja sitten puu takana. Ja sitten kun se on siellä tiukasti paikallaan, niin ei pääse sitten aiheuttaa resonointia. Mallisuoritus. Vähän reittiä putki. Tuli seis. Eli me käytetään apuna tämmösiä kiinnikkeitä. Tää on se yläosa, joka tulee tuonne kattoon näin päin. Ja tosta vedetään vaan sitten normaali ruuvi läpi. Me vedetään tää ainoastaan kattotulipaikoista, jotta sitten ei rikota höyrysulkua sen enempää. Ja sitten kun siihen laitetaan putki paikalleen, niin tää vaan pujotetaan aluksi toi toinen puoli sinne. Ja sen jälkeen toi toinen puoli ja sitten se vaan painetaan sinne napspaikalleen. Sitten me saadaan tiivistettyä kattoa. Ainoa mikä tässä on huono puoli, että tämähän nostaa hiukan tuosta katosta meidän IV-putkea. Niin me ei sitten ihan joka kohdassa sitä pystytä käyttämään esimerkiksi ton keittiön kohdalta, kun siellä halutaan vielä ylöspäin se katto. Mutta makuuhuoneiden kohdalta saadaan loistavasti tää paikalleen, niin ei tarvitse sitten niin paljon tuommoisia väliaikaisia viritelmiä käyttää. Ja siinä meillä on kattotuolit oli merkattu tommosella räpsyviivalla. Niin noin. Sitten ei muuta kuin laittaa putkea paikalleen. Saat sen kiinnikkeet sen laittaa kanssa pois. Tää oli tän niinku eteisen poisto.
Joo. Se on siinä. Noin. Miten näissä on näin vitunmoisia paksuuksia noissa laudassa, hä? Olohuoneen osalle ihan koolauslaudasta, koska sinne ei tule näitä Walloksin ilmastointijärjestelmiä. Kun se tulee suoraan seinästä, että täällä ei kulje noita putkia, niin saadaan tätä olohuoneen huonekorkeutta vähän ylöspäin. Se siinä on se ehkä perimmäisyys. Perfecto. Sitten poikki ja uutta. Me ei heitetä näitä roskia, näitä käytetään sitten päätetulppina taas näistä. Sitten saadaan toiset päätet umpeen. Vesiä väliin. Siinä. Vähän pyörii kaveri. Joo, tähän tiivistä laitan tähän putkeen, niin saadaan ilman menemään oikeaan paikkaan. No ja sitten sen verran työnnetään, että menee näihin lukituspinneihin. Se on jämpti. Mikä on pitkä ja siinä on punainen kärki. No. Walloksin Blue Sky, tämmönen putki. Tota oli pakko olla oma. Kukaan muu ei keksi noin huono juttu. Perjantai. Se tässä on kyllä oikeesti siistiä, kun nyt me saadaan nää tänne kattoa vasten, niin meillä ei loppujen lopuksi hirveästi laske katto siitä normaalista, että se, että jos tässä olisi 2-vitoinen lauta risti, joka olisi periaatteessa semmonen NS-minimi, niin nyt meillä kuitenkin nousee vaan siitä se 3 senttiä enemmän tää katto, niin sillä me saadaan vedettyä tää Blue Sky-järjestelmä kokonaan tänne alle piiloon. Ja kyllä mä sanoin, että näissä remppahommissa tää on niinku kyllä aika ylivoimainen järjestelmä. Tosissaan tää putki taipuu helposti, tää asennus onnistuu helposti. Tässä ei tarvita kummosta ammattitaitoa laittaa tuota letkua. Sitten tietenkin se on eri asia, kun lähdetään mitottelemaan noita ilmanvaihdon niin kuin määriä ja mistä kautta ne putket menee ja minkälaiset sitten pitää olla se ilmanvaihtuvuus, että onko se sitten 2 vai 1 putkeen. Siihen tarvitsee kyllä ammattilaisia apua, mutta itse näiden letkujen laittaminen on kyllä tosi yksinkertaista ja kivaa puuhaa, nopeasti tapahtuu. No niin, kerropas meille, että mikä laitos tää on. Onko tää se telkepönttö, mihin sitten huudellaan, että nyt Joo, se on töihin siitä! Joo, siinä on jakolaatikko. Eli tohon tulee 160 suoraan IV-koneelta. Kyllä. Ja tässä lähtee. Joo, siihen vaan letkuu kylkeen. Lukitussokat ei karkaa, niin se on jämpti.
On tää kuitenkin sen verran iso laatikosto, että meidän on varmaan helpompi laittaa tuohon nyt väliseinät paikalle ennen kuin laitetaan tää, että saadaan suoraan johonkin seinään vasta ja kattoo kiinni. Joo, ja vähän helpompi kun työntää putket paikalle, niin hyvä, että se pysyy. Oliko näihin, nyt kun tässä on 10 näitä putkia, niin mitäs sitten näille tehdään, mihin ne ei mene putkiin? Joo, niihin löytyy sitten tulppia ylimääräisiä. Tulppia tiivisteen kanssa, niin saa Tosiaan nyt me haluttiin tehdä tää, kun me tehdään energiaremonttia tässä ja kaikki ratkaisut tehdään silleen, että mahdollisimman energiatehokas olisi ja olisi mahdollisimman vähän lämpövuotoja, mahdollisimman vähän reikiä höyrysulussa, niin siksi meillä on kaikki tulee tänne alapuolelle, sitten höyrysulun lämpimälle puolelle. Ne ei tarvitse sitten miettiä mitään putkieristystä. Ja sitten kans mikä tärkeintä, koska tässä on aikaisemmin ollut sisäilman kanssa isoja ongelmia, niin nyt saadaan se sisäilmaongelma myöskin ratkaistu siltä osalta, että meillä tulee se ilma ohjatusti tuolta niin sanotusti talon puhtaimmalta puolelta, josta tuossa on vähän tuommoinen luonnonsuojelualue kautta tuommoista liikunta-aluetta, siinä on pururataa tuommoista, mistä puolelta tulee se ilma sitten tänne ohjatusti sisään. Ja sitten se saadaan esilämmitettyä sillä niin sanotusti jäteilmalla, joka tulee tästä huoneilmasta. Ja jolloin me ohjataan se ilma aina oikeata kautta, me tarvittaessa saadaan kosteutta pois sieltä, me saadaan tehostettua sitä, vaikka kesäöisin saadaan tehostettua sitä, että saadaan vähän viilempää ilmaa sisälle. Ja myöskin sitten talvella me ei suoraan laitettu täältä sisältä sitä plus 23 asteista lämpötilaa ilmaa pois, vaan me saadaan siellä esilämmitetty se miinus 20 asteinen ilma tänne, mitä tulee sisälle, niin silloin me ei tarvita niin paljon myöskään sitten lämmitystehoa sitten ulkopuolelta. Niin tää on tämmöisiä perusratkaisuja, että saadaan varmistettua se sisäilmaongelma taloissa yleensä pääsee helpommalla, kun laittaa sitä koneellisen ilmanvaihdon, niin ei tarvitse miettiä, että voisiko sieltä jostain rungon sisältä päästä jotain haitta-aineita tai muita myrkkyjä sit sisäilmaa. Ongelma ei ole siitä, että onko talo pullo, vaan ongelma yleensä tulee siitä, että jos ei siellä pullossa vaihdu ilma. Ja nyt saadaan koneellisesti ohjattua se kokonaan. Eli näihin tulee tähän jakoboksiin tulee nämä samat kumitiivisteet, mitä tuli tonne ilmanvaihtorämpäniin. Sama tiiviste siihen. Toisessaan tässä on 2 kappaletta, eikö täällä on nyt raitis boksi? No poistoilma. Poistoilma, että tonne toinen puolelle tulee se raitis. Tulolaatikko. Joo, se on hyvä. Totta toki. Sisällä on tommonen aarekappio.
Tosiaan nyt meillä on Vallox Blue Sky -järjestelmä täällä valmiina. Siinä meillä on molemmat jakoboksit ja siitä lähtee sitten putket ympäri kämppää. Ja tosissaan tässä on sitten poisto. Me sen verran korvattiin että nyt me haluttiin kuitenkin tonne keittiöön mahdollisimman korkeaksi kattoon, niin me laitettiin seinäventtiilit sitten tähän keittiöpuolelle, tulee tuohon niinku ruokapöydän yläpuolelle ja sitten täällä on sitten, mistä tulee raitis ilma sitten kämppää. Eli nythän tähän tulee sitten IV-kone tähän väliin, josta sitten myöhemmin sitten tulee asennuksesta oma juttunsa ja miten se säädetään, miten sitä huolletaan ja vaihdetaan sinne kaikki. Mutta tosiaan nyt on tämmöinen yksi tärkeä homma, mikä pitää ottaa myöskin, olitte te sitten rakentaja tai sitten ihan ammattilainen tai teette vaikka sähkö tai ihan mitä tahansa töitä siellä työmaalla. Jos huomaatte, että siellä on tosissaan nämä suojat tai tulpat lähtenyt pois, kuten tässäkin on laitettu teipit tälleen ympäriinsä, koska tarkoitus se, että täällä tosissaan nyt kun asennetaan kipsilevyä ja kaikkea muuta, niin pölyä ja likaa on tosi paljon, niin me ei haluta näitä putkistoa nyt täyteistä likaa, niin sen takia näissä on pidettävä jonkinlaiset suojat ja tulpat sitten paikallaan, jotta sitten myöhemmin kun tähän asennetaan sitä IV-konetta ja sitten äänenvaimentimia, niin ei sitten olisi kaikki täynnä sitä kuraa niin sanotusti. Ja tosissaan siinä nyt meillä on suihkussa, saunassa, kaikki valmiina. Meillä on kaikki IV:t siinä mielessä, että me sitten myöhemmin leikataan vähän töttöröitä pienemmäksi ja ruvetaan asetelemaan kattoja kiinni. Tää oli ihan mielenkiintoinen projekti ja myöskin se mikä tässä oli parasta, että nyt me saatiin kaikki ne sinne alasaskukattoja sisään. Meidän ei tarvinnut yhtään eristää niistä. Me saatiin kaikki lämpimää tilaa ja sitten ainoastaan mitkä putket tarvii eristää oli sitten täällä meillä on raitis ja sitten jäteilma, joka menee tonne ulos. Jos tässä videossa jossain vaiheessa mä sanoin vahingossa jäteilma ja poistoilma väärinpäin, se johtuu siitä, koska mä en ole oikeasti IV-mies. Niin se varmasti joku siellä IV-mies huomattelee, kun Instagramin kautta niitä tullut jo paljon. Niin tosissaan siinä tulee raitisilma ja poisto. En muista kummin päin ne oli, mutta raitis ja poisto oli tässä. Ja sitten siihen tulee IV-kone, mihin sitten ne kaikki ilma vaihtuu sieltä ja IV-koneesta sitten tulee IV-koneen jälkeen tulee selkeä äänenvaimentimet ja sitten siitä lähtee tänne näin raitisilma ja tähän sitten imu, että tästä sitten jäteilma lähtee pois. Tai siitä poistoilma ja sitten menee jäteilmaksi jälkeen, kun se kone hyödyntää sen ja sitä rataa pois. Mutta siinä tosissaan lämmöntalteenotto, jota me hyödynnetään tässä sisäpuolella lämmin ilmamassa, jolla lämmitetään sitten se uusi ilma, joka tulee sisään. Ja se on tänä päivänä erittäin taloudellista ja saadaan sitä kautta se lämpöhävikki mahdollisimman pieneksi. Seuraava jakso.